ajatellut, että sähän oot sen tietysti tehnyt, eikä niin, että sä oot hankkinut. Ei. Mulla on ollut 4 pentua, että tää on 5. Mutta oli niin huvittavaa, että aina se joku, että mun elämän suunnitelmallisuus on just tätä, että mä niinku suunnittelen, että mä voisin ottaa aikuiset kissat. Niin kuin ihan katoinen aikuisia, etten pentuja ollenkaan. Pentujahan on aina olemassa. Mutta niinku tietoisesti jätin sen vaiheen, kun se kuitenkin niinku vaati vähän enemmän. Niin siinä näki taas, kun kohtalo puuttuu peliin. Mulla ei ollut siinä asiassa taas mitään sanomista. Tuli ja se on vähän stressiä. Oi. Kato nyt kun vaan paukuttaa leikkiä. Kyllä matto varmaan tekee se helpommaksi, eikö niin? Joo. Niiden ei muuten ei voisi. On ne käynyt tuolla jo luistelemassa tuossa lattiallakin. Se oli vähän hankala. Vatsat roikkuu.